Moi. Koronakriisi jatkuu ja kurittaa tavallisia ihmisiä ja kurittaa erittäin vahvasti myös yrittäjiä ja yrityksiä. Onneksi kokoomuksen johdolla saatiin eduskunnassa tuota ravintolatukea vähän petrattua, mutta ei se vieläkään ole riittävä. On kuitenkin yksi firma, ainakin yksi firma, jolla menee tosi hyvin, eli se on toi Kojamo, joka porskuttaa. No ei siinä mitään. Mähän olen iloinen, kun firmat menestyy, siitä hyötyy koko maa. Mutta tässä Kojamossa on se ongelma, että liian suuri osa sen menestyksestä perustuu veronmaksajien maksamaan asumistukeen. Ajatelkaa, me maksetaan 2 miljardia, eli 2000 miljoonaa veronmaksajien rahaa pienituloisille vuokra-asunnoissa asuville ihmisille tukeaksemme heidän vuokralaasumista, mutta todellisuudessa tämä asumistuki valuu viime kädessä Kojamon ja tietysti muidenkin vuokra-asunto-omistajayhteisöjen ja miksei yksilöidenkin voittoihin. Ei siinä ole paljon mitään järkeä. Mutta mielenkiintoiseksi tämän Kojamon tekee ennen kaikkea se, että sen suurimpiin omistajiin kuuluvat monet ammattiliitot, kuten Teollisuusliitto, kuten Pro, kuten JHL, kuten itse SAK. Ja mehän kaikki tiedetään, että ammattiliittojen jäsenmaksut on meille maksajille verovähennyskelpoisia. Vielä mielenkiintoisemmaksi tämän asian tekee se, että nämä edellä mainitut Kojamon omistajat ovat mukana Finnwatchin kampanjassa, jossa torjutaan verovälttelyä, mutta tosiasiassa halutaan kiristää yrittäjän verotusta. Mitäs jos aloitettaisiin tämä verovälttelyn torjuminen näistä verovapaista ammattiliitoista, koska nykysysteemi, jossa on verovapaat jäsenmaksut, verovapaat myyntivoitot yms, niin merkitsee niille eräänlaista tripla super jättipottia. Aloitetaan sieltä se verovälttelyn torjuminen. Moi!